astetta Helsinki-Vantaan lentoasemalla oli vuonna 2000. Siellä menee vihollinen tuolla edessä. Hummeri. Hummerikuskit ovat saaneet tämän ilmastonmuutoksen aikaan välinpitämättömyydellään. Mahtaa siellä olla painava lasti taas kyydissä, kun täytyy hummerilla olla liikenteessä. Eikö se ole suunniteltu tommonen hummeri, niin tykinveto alustan pohjalta maasturi. Siellä se menee. Noitahan ei saa edes bensakoneilla. Siis ei saa dieselkoneilla, ne on vaan pelkästään bensiinimoottorisilla varusteilla varustettuja. Meinaa saa transitillakaan kiinni, mulla on jo ylinopeutta, huhhuh. Mä vetäisin 90 tässä 80 alueella, niin enkä pysynyt perässä. Eli toi hummeri vetää sitten 100 tossa reippaasti. Nyt se taas jätättää mua. Tosiaan navigaattori näytti 93 kilometriä tuossa kun huokasi ja nyt on pudottanut vauhdin tuohon 80 ja hummeri vaan jätättää, ei pysy perässä. Mulla on peräkärrykin mukana. Siihen pitäisi laittaa uusi pohja. Siellä on vähän reikiä. Ei uskalla kävellä. Tuoltahan saisi lankkua ja lautaa. Filmivanerin pätkä pitäisi laittaa sinne uusi pohja. Kaiken näköistä projekteja. Samalla pitäisi laittaa kyllä valotkin uusiksi. Että jos lähdetään pohja laittaa, niin se on helppo laittaa uudet valotkin, kun ei tarvii peräkärryä nostella tai ryömiä sen alla, kun ei ole pohjaa, niin saa helposti laitettua uudet johtimet paikoille ja sitten hankkia jotkut semmoset LED-valot sinne. Vähävirtaiset LED-valot. Kertokaapa, onko teillä kokemuksia kenevalmistajan peräkärryn LED-valoista, että mitkä on hyviä. Mä taas lähestyn täällä Laukaan Servään tupaa nyt täältä Suolahdesta päin. Mutta sinne meni hummeri. Ei enää saa hummeria kiinni. Se on vähän jo hillinnyt tuota kaasujalkaa. Ei niin kauheasti teillä etäisyyttä tuu. Kai siellä on jo muutakin liikennettä. Nyt ei saatu teille näytettyä sähköjunaa tällä kertaa. Tästä Jyväskylän keskustaa kakku 16 kilometriä enää. No pakko oli vetää kamera esille, että kyllä täällä maallakin näitä ökyautoja riittää. Hummeri siellä, se on nyt on Mercedes-pakettiauton takana. Ei käynyt nyt niin hyvä tuuri, että sähköjuna olisi bongannut tällä matkalla. Sä voit kuvata vaikka koko reissu anna mennä vaan, jos mä keksin jotain järkevää sanottavaa. No niin, täällä ollaan muuttokeikalla, Marko Repairs. Marko Vanhanen. Marko Vanhanen on tekemässä. Se on se mun vesileimamerkintä ja se mun taiteilijamerkki. Taiteilijamerkki oli se, mutta Markolle lisää hommia, muuttohommia. Joo, kyllä näitä voisi hyvin tehdä kuukaudessa, kun työtön saa tienata sen 300 €, ettei ala vielä veroja menemään. Kyllä toi sun auto vähän savuttaa sinistä savua. Se syö bensaöljyäkin niin paljon. Mäkin voisin. Hei, eläpä heitä jäteöljyä, jos kuule menemään seuraava öljyvaihdon. Mä voin kato sekoittaa ne ton Transitin tankkiin. Kyllä tää öljylläkin kulkee. Kaikilla markariinäillä ja mikä vaan palaa. Ja semmonen kuumakuula kone pitäisi olla Transitissa. Sehän kaikella markariinilla ja mitä vaan palaa, niin se toimii. Kahden en tiedä kuinka hyödyllinen se on ja sitten
niitä päästöarvoja. Navigaattorikin antaa ohjeet. Kyllä. Ihmiskunta on siellä hukassa, jos tulee semmonen auringossa semmonen flare-purkaus ja kaikki navigaattorit lakkaa toimimasta. Ja nythän saattaa muuten navigaattoreihinkin jollain tapaa vaikuttaa. Kato, kun nyt pohjois- ja etelänä vasta, niin kato, on hirveästi sulanut gigakuutioita merivettä, niin tai siis sitä vettä sieltä jäätiköstä, niin maapallo on alkanut huojumaan. Se huojuu, niin kohta ei navigaattoritkaan pärä, kun kai se sitten jossain kohtaa parin tuhannen vuoden kuluttua sitten tasaantuu. Kun vedet tehtiin siirtyä tuonne päivän tasaajan seudulle. Miksi mulla on vilkku päällä edelleen? Mutta joo, kattokaa miten hei, kuvaa ja kuvatkaa näyttelijää. Se osoittaa tonne mun polkimiin. No niin. Pidä vaikka vähän kauempana se. Joo. Kyllä nappaa äänen ihan sieltäkin saakka. Joo, näitä muuttohommia Marko Vanhaselle saisi enemmänkin ilmoitella, kun silloin 2013, kun mä muutin tonne Suolahteen ja tein silloin sen video, että muuttoapua olisi tarjolla, niin ei ole ollut ketään kiinnostuneita. Että kyllä tämä yhteiskunta tää heittää niin paljon kaikkea hukkaa, mutta niin tuolla maailmallakin tapahtuu. Justiin katoin semmoista, se on tänä vuonna saatu purettua semmoinen, sitä sanottiin postipyramiidiksi tuolla Saksassa. Mikähän kaupunki se nyt oli siellä, niin kyllä oli niin hyvää betonitaloa 70-luvulla rakennettu, että se olisi kyllä voinut säästää. Se oli hieno näköinenkin, semmoinen pyramidin muotoinen. Siihen voisi ihan hyvin voinut rakentaa varmaan kylppäreitä ja ihmisiä asumaan sinne. Onko toi samankokoinen kaivuri, mitä mä hinasin tällä ransiin? Ei se paljon isompi voi. Tänä vuonna ei ole päässyt hinailemaan. Ja tuolla on tommonen makuupyörä. Hei, kuvaa ja kuvatkaas makuupyörää tuolla risteyksessä. Se jää teidän ajosuunnassanne teidän oikealle puolelle. Mä voin vaikka pysäyttää siinä, se on niin hieno ilmastus. Tommosenkin voitte lahjoittaa Marko Panaselle. Onpa upea. Tuosta mä käyn vähän dykkaamassa sitten lisää huonekaluja teille, kun oli... Näinkö sä, miten hieno sohva siinä oli siinä lavalla? Toivottavasti se tallentui tonne ST-muistikortille. Tarvitaanko täällä uudessa paikassa sohva? Oli meinaa ihan hyvän... Se oli varmaan ihan liikkeestä joku esittelysohva. Se oli tuossa lavalla, niin... Jos ei se ole kauhean märäksi mennä, niin sitten saatte sohvan uuteen asuntoon. Niin, tässä on sekin etu. Kuvatkaas nyt tätä näyttelijää, älkääkä sinne housunpunttiin. Tässä on sekin etu, että kun Marko Vanhanen tuntee nämä Jyväskylän alueen roskikset, niin jos jotakin muuttokuormasta puuttuu, jotakin uutta hyllyä tai tällaista, niin semmoinen pikainen rukoilu vähän ennen muuttoa, niin Herra Jeesus Kristus antaa sen löytää sen mööpelin sitten välittömästi, kun on vahvat rukoilijat vaan asialla. Kannattaa rukoukset tehdä jo edellispäivänä ennen muuttua, niin se on vieläkin varmempi asia. Mitähän profeettaa mä luin justiin? Mulle jäi mieleen aamulla vaan se, että se oli elänyt 750 vuotta ennen Kristusta. Mikähän se oli se profeetta? Se heitti semmoisen riavun jonkun lahden veteen ja se vesikin jakaantui kahtia. Ja se oli siis se pääprofeetta ja sitten silloin semmoinen oppilas siinä. Se sai niinku tuplasti sitä henkeä, sit kun se lähti tulisilla vaunuilla menemään sinne taivaaseen. Mikä se on se? Mikä Jeremia on ollut? Itse kun ei jäänyt nyt nimi mieleen. Ja mulla on yleensäkin se ongelma, että kun mä teen ruumiillista työtä, niin mulla ei aivot pelaa samaan aikaan. Asiat unohtuu. Mihinköhän toi Mercedes on? Kai se menee tuonne Kuopioon.
Joo, ja mä oon niin kätevä noissa muuttohommissa, että mulla ei tarvii ruokiikkaa. Mä vaan menen tonne Tokmannin takapihalle ruokani dyykkaamaan. Et siitä tulee iso säästö muuttoreissuille. Jos pitää jonnekin tonne Pöllövaariin mennä syömään, niin sehän on satanen per henki jo heti sileenä pelkästään ruokailusta. Niin sitäkin kannattaa teidän ajatella. Onkohan mulla tuolla paineita riittävästi perävaunussa, kyllä ainakin tänne vasemmalle kun kääntyi, niin ei ainakaan vanne laahannut asfaltin pintaan, ei kipinainen vielä. Ja tässä pitää alkaa hurjastelemaan, kun mä seuraan tätä toista autoa. Jätääkö sisänneitä pakettiautolua ja myös pussikaistoilla. Jos nyt oltaisiin Saksassa, niin tästä voisi tulla sakottu pakettiautoilija ja täällä vasemmalla kaistalla. Ja Lahdessahan on niitä poliiseja, jotka sakottaa ihan muuten vaan huvikseen vasemmalla kaistalla ajavia ihmisiä. Siitä on näyttöäkin olemassa. Meniköhän tuossa samanlainen amerikkalainen auto? Taitaa muuten olla toi, onks toi harmaa vai liila väline. Just katoin, kun Daniel Restodan oli korjannut, siitä oli vasen kylki rikki, se oli hopean värinen auto, sit se kävi mustasta autosta hakee samanlaisen kyljen. Pari kuukautta sitten ruuvaili ja hitsaili kasaan. Näyttää ainakin ihan samanmalliselta autolta. Se on paljon niiden autojen kanssa se Daniel Restodan siellä tehnyt hommia. Ei muuta, tuommoiset käden taidot, niin ei voi muuta kuin kadehtia. Itse on ihan kädetön, kun ei ole pitäisi olla kunnan pajaa. Että pitäisi olla toiset 1500 neliöä asuintilaa, että saisi semmoisen pajan perustettua. Ei riitä tilat. Ja sitten se pitäisi olla... Siitäkin tulee muuten sanomista, jos on asuinkäyttöön niin kuin tila olemassa ja siellä alat jotain puusepähommia tekemään, niin se katsotaan, että se ei ole sen, niin kuin sen tilan käyttötarkoituksen mukainen toiminnassa siellä. Ja sitten siitä tulee hankaluuksia, kun Suomi on semmoisten superkyttäjien maa. Se on sen uuden hybridikeskuksen myötätulon muoto, niin tämä on Suomi muuttunut tämmöiseksi superkyttäjien maaksi. Ja nythän poliisitkin saa kohta availla ihan kenen tahansa kansalaisten kirjeitä. Täällä ei ole niin kuin mitään rotua. Että en tiedä auttaako mikään 256-bittinen salauskoodikaan tässä enää. Että kun meitä tietoliikennetyöteknikkoja on muitakin työttöminä, mitkä näppärästi avaa tuommoisen 256-bittisen salauksen mennen tulle. Mitähän maksaisi tästä osaketta näistä taloista? Voi olla kallis. Mutta ei tää ihan Jyväskylästä kaikkein kallein talo, että kuitenkaan. Mutta on tää aika lähellä keskusta. Täällä on niin paljon kaikkea kortteleita vielä, missä Markovanhan ei ole päässyt vielä muuttamaan, muuttoapua antamaan. Ihmiset ei vissiin muuta, että kun näinkin pätevä kaveri on ihan, saa ihan lungisti ottaa ja työttömänä vaan. Se on vaan sen merkki, että ihmiset ei muuta. Kyllähän mulla olisi hommia täällä, vaikka kuinka paljon, jos ihmiset muuttaisi. Mä ihan syyttä suotta taas vihanpitoa pidän täällä katselijoitani kohtaan, kun se johtuu vaan siitä, että ne on niin tyytyväisiä ne mun katselijat elämään. Ajan liikenneympyrään ja otan toinen oikein. Eihän halua minnekään muuttaa, kun löytynyt hyvä paikka. Paljon meillä on matkaa vielä? 1,6 kilometriä. Ajan liikenneympyrään ja otan toinen oikealle. Siinä on hienoa taidetta. Musta tuosta tulee vähän mieleen joku peräreikä tuosta taideteoksesta. Mitäs kuvaaja sanoo? Mitä toi näyttää toi taideteos? Niin se on.
Siihen varmaan teekkarit voisi jollain... Aja 200. Jollain tota eristysvahdolla vähän kikkareita huvikseen joku päivä siihen vähän kursatella. Niin sittenhän se näyttäisi oikein peräreijalta. Kyllä toi tommonen koivu on tavattoman kaunis. Mä kattelin tuossa matkakuvia Israelista, niin ei siellä mitään koivuja ole. Muutama palmu siellä täällä ja hyvin autioita. Käydäänkö nyt vitsalla sitten tulomatkalla tässä? Voi on tullut. Aja 300 metriä ja ota toinen oikealle. Miksi tää ihmiset täytyy tommosia mustia taloja tehdä? Ihan järkyttävän näköisiä. Tommosessa kun asuisi, niin vaikuttaisi mielenlaatuun. Kyllähän talossa pitää olla väriä ja just sillä on vähän niinku rappausta tippunut sieltä täältä. Sehän on, ihmiset laittaa semmosia tapettejakin nykyään huusholleissa, missä on tiiliseinää ja sit siinä tapetissa on niinku rappaukset tippunut jo valmiiksi. Sama kuin näiden farkkujen kanssa, että pitää olla reikiä farkuissa, ei ymmärrä. Kyllä semmoset farkkujen käyttäjät routa kotia ajaa, kun eihän niissä tarkena niissä semmoisissa housuissa. Mutta onneksi muoti muuttuu niin nopeasti, että tänään semmoisia reikäisiä farkkuja ja huomenna täyspeittäviä farkkuja. Että ei tarvii montaa kuukautta odottaa, niin se on vanha 70-luvun muoti taas päivän saa. Ihmiset tekee hölmösti, kun ne ostelee niitä muotivaatteita ja minä käyn roskiksesta ja ne on parin kuukauden kuluttua, ne on täysiä muoti-ilmestyksiä. Pitäisi tehdäkin, levittää joku päivä kaikki roskisvaatteet esille ja ihmiset ei ymmärtäisi, että ne on täysin roskiskamaa, vaikka ne on ihan muodinmukaisia vehkeitä. Ai ai, täällä meidän yksi osakas pääsi asumaan tänne. Se oli joku näistä oikealle viettävistä poikkikadoista. Yksi meidän osakas, mikä kuoli, mutta hän olisi saanut parempaa hoitoa, jossa sä nyt lopetat tuon pulikoimisen siihen, tää mun navigaattori. Kyllä tänne rakennetaan paljon. Toikin näyttää ihan uudelta talolta. Kuva miten hieno. Siinä on väriä tuossa talossa. Ei ole mikään semmonen musta. Ihan niin kuin, se näytti ihan niin kuin se olisi karrelle palannut se edellinen talo. Tossa on sentään vähän väriä. Ei paljon eroa siitä Fernell Tower, vai mikä se oli siellä Lontoossa, mikä palani. Sehän näytti ihan mustalta koko torni. Kuudennesta kerroksesta eteenpäin. Kyllä syksy tulee, tekee tuloaan. Olispa kiva, kun kaikki uskovaisetkin kuolis aina syksyn tulle ja meistä kasvaisi hyvää hedelmää. Ja ihmiset olisi talvella ihan hädissään, kun ei olisi ketään valona heille. Mitäs tää nyt tässä arpoiksi? Oliko väärä risteys? Mitähän nyt siinä? Navigaattori tässä oikein ohjata. Niin, mutta nyt tässä ollaan tien tukkona. Kyllä hirveä, ainakin 7 autoa siinä perässä. Lopetetaan kuvaus, kun me eksyttiin. Tää ettei hyvää mainosta meidän muuttofirma jutuilla. Kyllä se.